on saanut hiiren kiinni. Näytäs nyt, kuinka sen kanssa leikit. Näytäs nyt, kuinka sen kanssa leikit. Hieno. Hieno hiiri sulla. Näytä, kun sä sitä rieputat. Komea se on. Hieno saalistaja. Mennäänkö se syödä sen? Viljo hienon hiiren saanut. Ihan itse. Monesko se on? Onko se jo kolmas hiiri? Kolmas hiiri. Kyllä se on ylpeä. Saarista. Mm.